Ai nyt. Erittäin hyvää päivää kaikille kynäniskoille sinne joulupöytien ääreen. En kyllä tiedä, onko enää hirveästi joulu, kun tää video tulee ulos, mutta nyt elämme vielä jouluaikaa ihan täysin. Ollaan Tuupovaarassa, lumisissa maisemissa ja tehdään matkaa kohti Joensuuta kohti. Ettei tähän mene ihan pelkäksi kinkun syömiseksi ja lepäilyksi tää homma, niin pitää välillä muistaa kans reenata. Ja täks päiväksi oltiin sovittu tuon Joensuun kovimman kehonrakentajan Ovaskaisen Mikon kanssa yhteistreenit tuonne keskustan Energylle. Ja treenataan selkää vähän se, ja sen enempää mä en oikein osaa kertoakaan. Loput selviää kohta salilla. Lähdetään kahtomaan, tuleeko siitä mitään. Jos entiseen tapaan menee, niin ei sitä liiemmin hirveästi yhtään mitään tuu, mutta yritys on kova ja se lienee kuitenkin se kaikista tärkeä asia. Joten nähdään kohta salin puolella. Heippa, hei, hei. Yeah!
Jep! Pari trumaa!